Tervetuloa Johtoajatuksia podcastin pariin. Tässä podcastissa johtajat jakavat näkemyksiään siitä, miten teknologia muovaa liiketoimintaa ja yritysten tulevaisuutta, millaisia valintoja se vaatii, mihin kannattaa panostaa ja miten visio viedään käytäntöön. Minä olen Amel Geili ja minun tehtävänäni on kysyä asiantuntijoiltamme ne kysymykset, jotka jokainen tätä podcastia kuunteleva yritysjohtaja haluaa tietää. Tänään puhutaan aiheesta, jonka merkitys on varmasti monessa yrityksessä ja monella toimialalla tunnistettu, mutta johto ei silti välttämättä tiedä, miten vastuu jakautuu. Aiheena on kyberturvallisuus johdon asiana. Ennen kuin mennään itse asiaan, esittelen teille tämän jakson vieraat. Tänään tuoreimpia johtoajatuksia on kyberturvallisuuden kentältä meille jakaa 3 alan konkaria. Ensimmäinen vieraamme on Cyberwatch Finlandin toimitusjohtaja ja perustaja Aapo Cederberg. Tervetuloa. Kiitos. Aapo, Cyberwatch Finland tarjoaa yrityksille asiantuntemusta ja palveluita kyberturvallisuuden johtamiseen ja kehittämiseen. Miten itse oikein päädyit tälle kyberturvallisuusalalle? No sattumakauppaahan tämä oli, että silloin 2010, kun olin turvallisuuskomitean pääsihteerinä ja saatiin ensimmäinen Suomeen tämä kokonaisturvallisuuden strategia, yhteiskunnallisen turvallisuusstrategia valmiiksi, niin nähtiin, että tämä kyberpuoli rupeaa olemaan niin vakavaa, että se vaatii oman strategian. Ja silloin oli ilo olla mukana sitten tekemässä Suomen ensimmäistä kansallista kyberturvallisuusstrategiaa ja siitä sitten putosin tähän ämpäriin ja sen jälkeen tätä on sitten tehty, että se vei mut sitten ulkomaille. Genevessä oli sitten turvallisuuspolitiikan instituutissa opettamassa, että miten tämmöinen kansallinen strategia tehdään ja monessa maassa sitten oltiin tekemässä yhdessä sitä auttamassa heitä. Vähän niin kuin tämä Suomen mallin mukaisesti, että meillähän oli siinä ensimmäisessä strategiassa ja se ajatus, että Suomella pitäisi olla tässä annettavaa ja me oltaisiin tämmöinen niin kuin edeltäkävijä tässä ja siihen ainakin silloin pyrittiin, ja sitten kun aikanaan palasin Suomeen, niin perustettiin tämä Cyberwatch ja sitten on nimenomaan otettu tämä johtaminen ja strateginen näkökulma, että tämä ei ole pelkästään teknologiaa, vaan tämä kokonaisuuden hallinta on tässä ratkaisevaa. Nimenomaan. Erittäin kiinnostava tausta. No seuraava vieraamme on Plus-terveyden tietohallintapäällikkö Mika Alho. Tervetuloa. Kiitos. Plus-terveys tarjoaa hammashoito- ja mielenterveyspalveluita ympäri Suomen. Mitä kaikkea, Mika, sun työpöydällesi kuuluu? No, toimin siis Plus-terveydessä tietohallintopäällikkönä ja siitähän voi jo jotain johtopäätöksiä tehdä. Eli vastaan kokonaisvaltaisesti meidän konsernin tietohallinnosta. Meillä on hyvin kevyt hallintoorganisaatio suhteessa tuohon meidän henkilömäärään, eli meillä on vajaa 1000 henkilöä niin kuin työsuhteessa, mutta kuitenkin hallinto on hyvin kevyt organisaatio. Että tehdään paljon töitä kumppaneiden kanssa, ostetaan palvelua kumppaneilta ja perustietohallinnon lisäksi toki tietysti tietoturva on omalla tontilla ja toimii sitten myös tuossa meidän konsernin tietosuojatyöryhmässä jäsenenä, eli annan siellä sitten kommentteja meidän tietosuoja vastaavan avuksi ja toimin tässä työryhmässä. Joo, monipuolinen paketti. Kyllä, moneen asiaan saa sormensa tykkiä päivän aikana. Ja vielä Kaapro Kanto DNAlta. Kiva nähdä. Kiva nähdä. Kaapro, sä vastaat DNAn yritysliiketoiminnan verkko- ja pilvipalveluista. Mikä kyberturvallisuuteen liittyvä kysymys nousee tällä hetkellä useimmiten esiin keskusteluissa asiakkaiden kanssa? Varmaan se tietoturvan muuttuminen viime aikoina tai viimeisen 10 vuoden aikana, jos oikeastaan otetaan sitä aikaperspektiiviä. Et silloin joskus aikanaan, kun itse uralle on tullut, niin palomuuri oli ihan riittävä ja virustorjunta oli riittävää tietoturvaa. Ja nykyään ollaan siirrytty vahvasti siihen, että meidän pitää pystyä reagoida kaikkeen tuntemattomaan. Meidän pitää olla valppaana ja pitää pystyä suojaamaan sitä organisaatiota tuntemattomalta. Ja nämä asiat puhututtaa todella paljon yritysjohtajia nykypäivänä. Mahtavaa. Pureudutaan näihin nyt enemmän. Todella kiva päästä vaihtamaan ajatuksia teidän 3 kanssa. Me saadaan varmasti aikaan keskustelu, jossa käydään läpi niin isoa kuvaa kuin käytännön oppeja ja myös ennen kaikkea sitä, että miten tätä kaikkea johdetaan fiksusti. Mutta siirrytään itse aiheeseen. Lähdetään liikkeelle nykytilasta. Kyberturvallisuus on tullut osaksi yritysten arkea, halusivat ne sitä tai eivät. Silti monessa organisaatiossa ei olla vielä täysin hahmotettu, että kyberturvallisuus ei ole vain tekninen asia, vaan se itse asiassa kytkeytyy yhä useammin liiketoiminnan jatkuvuuteen ja johtamiseen.
Aapo, jos aloitetaan susta, niin sä seuraat kyberuhkakenttää tietysti aktiivisesti. Niin mitä uhkia yritysjohdon näköpiirissä lymyilee juuri tällä hetkellä? No joo, mulla on onneksi hyvä analyysitiimi ja tekoäly tässä mukana, eli kybermaailmahan muuttuu joka päivä ja siinä tulee uusia piirteitä, että nostan nyt esimerkiksi tässä ajankohtaisen asian tuo Venezuelan operaatio, niin ei oikeastaan kukaan uutisoinut sitä, että siinähän itse asiassa kyberillä mahdollistettiin se operaatio, eli se, että oli tehty se tiedustelu, saatiin se tarvittava tieto siitä, että mikä tarvittiin sieltä kohdealueelta, pystyttiin seuraamaan, mitä siellä tapahtuu, pimennettiin sähköverkko sopivalla hetkellä niin, että sitten USA:n ylivoimainen pimeä toimintakyky nousi niin kuin ratkaisevaksi, jolloin se operaatio saatiin suoritettua ja sitä kautta se mahdollistui sen, että USA-näkökulmastahan se oli onnistunut. He ei menettänyt yhtään kalustoa, ei ihmishenkiä, ei mitään. Vastapuolelle tuli tietysti aika paljon tappioita. Mutta ilman tätä kyberelementtiä tämmöisessä modernissa sodankäynnissä se ei olisi ollut mahdollista. Tämä on yksi näkökulma, mikä me nähdään Ukrainassa joka päivä. Toinen näkökulma on sitten tietysti tämä Venäjän hybridisodankäynti, niin kuin he sanoo, tai hybridivaikuttaminen, niin kuin me ehkä sanotaan, tai sitten asymmetrinen, epäsymmetrinen vaikuttaminen, mitä tehdään. Eli tavallaan se, että sota ei ole pelkästään siellä Ukrainassa, vaan Venäjä katsoo käyvänsä niin kuin sotaa meitä länsimaita vastaan ja siinä kyberi on tietysti se heidän paras voimavara, että 30% vuodessa on niin kuin sen 22 jälkeen noussut näiden kyberoperaatioiden volyymi. Ja se volyymihan ei ole sinänsä enää ratkaisevaa, vaan se, että mitä niissä operaatioissa käytännössä tapahtuu. Eli me ennen puhuttiin, että tämmöinen hyvä kyberoperaatio, niin sitä valmistellaan vuosia ja sitten se toteutetaan, mutta nythän tämä tapahtuu niin kuin paljon nopeammin ja siinä tulee tämä tekoälyrooli, mikä nyt sitten tulee kaikissa tämän vuoden ennusteissa ja joka muussakin asiassa, mutta myös tässä kyberpuolella niin uhkatoimijat on oppinut automatisoimaan, ne pystyy sille paremmin tiedusteluun, mutta vastaavasti meille puolustajille ja kyberturvallisuuden rakentajille, niin se antaa uusia mahdollisuuksia ja tässä on vähän niin kuin tällä hetkellä kilpajuoksu on niin kuin jos sanoisi hyvän ja pahan tekoälyn välillä tai että miten sitä väärinkäytetään, miten sitä hyväksikäytetään. Ja tämä on ehkä nyt se, joka sitten niin kuin hämärtää tätä, eli kyllä mä sanoisin, että yritysjohdon suurin ongelma tällä hetkellä on tämä oikea tilannekuva. Että ymmärtää tästä, mitä kaikkea tässä tapahtuu, että mitä se vaikuttaa siihen meidän omaan liiketoimintaan. Ja sitten se kyberturvallisuus pitäisi olla osana sitä liiketoimintastrategiaa. Eli se on niin kuin oikeastaan, että ei tämä ole niin kuin uhka, vaan tämä on menestystekijä. Jos haluaa nykymaailmassa pärjätä, niin tämä kyberi on niin kuin semmoinen must, että se pitää olla kunnossa ja se pitää olla osa sitä liiketoimintaa ja pitää ymmärtää, että miten se omassa yrityksessä tehdään. Eli mä puhun tämmöistä älykkäästä kyberturvallisuudesta. Se tarkoittaa sitä, että ei osteta kaikkea teknologiaa, mitä on tarjolla, vaan tiedetään, mitä itse tarvitaan ja sitten luodaan se, niin kuin se kokonaisvaltainen kyberturvallisuuskulttuuri siihen yritykseen ja pidetään sitten johdon tilannekuva ajan tasalla, niin ei se sen kummempaa ole. Jaa. No Mika, Plus-terveys toimii toimialalla, jossa luottamus on tietysti koko tämän liiketoiminnan perusta, niin mitä ajatuksia nämä Aapon kuvailemat uhat herättävät? No se on juuri ihan oleellinen osa, että jos mietitään terveystietoja, niin asiakas, kun tulee meille hoidattamaan itseään joko hampaita tai muuten, niin hänhän luovuttaa valtavaa arkaluontoista tietoa meidän haltuun ja se on erittäin oleellista, että me pystytään sitten hoitamaan sitä potilasta luotettavasti, laadukkaasti, mutta myös sitten huolehtimaan niistä tiedoista luotettavasti ja laadukkaasti ja huolehtimaan, että ei tiedot pääse vuotamaan ja pystytään tarjoamaan hoitoa myös tämä jatkuvuusnäkökulma huomioiden, että meillä toiminta ei lamaannu, pystytään toimimaan niin kuin poikkeusoloissa ja löytyy siihen tarvittavat suunnitelmat ja toimintaohjeet, että kuinka nyt sitten tämmöisissä tilapäisissä häiriötilanteissakin voidaan toimintaa jatkaa. Niin, siinä on valtava niin kuin kenttä, mitä pitää kattaa, että ei vaan ne luottamukselliset asiakastiedot, vaan se koko ennakointi. Kyllä. Ja tämä. Meillä toki on hieman helpompaa, kun toimitaan yksityisellä puolella. Meitä ei ehkä ihan niin paljon rangaista siitä, että toiminta pysähtyy kuin esimerkiksi julkisella puolella, jossa niin kuin velvollisuudet on huomattavasti suuremmat, mutta luonnollisesti. Maine haittaa on kuitenkin. Maine haittaa ja näistä on hyviä esimerkkejä, vaikka Vastaamo ja voidaan koko yrityksen liiketoiminta menettää
yksittäisen virheen tai tapahtuman vuoksi. Juuri näin, joo. No Kaapro-organisaatiot menevät yhä enemmän pilveen, eli iso osa liiketoiminnista ja kyvykkyyksistä niin sanotusti asuu siellä. Mikä onkaan verkkojen merkitys tänä päivänä, huomioiden tämä? Verkot oikeastaan luo sitä jatkuvuutta ja vaikka me toimitaan yksityisellä puolella, niin meidän toiminta on aika lailla yhteiskunnallista kriittistä infrastruktuuria. Ja ne verkot käytännössä varmistaa sen, että tämä koko yhteiskunta pyörii järkevällä tavalla. Me varmistetaan se, että dataa saadaan liikutettua niiden pilvipalveluiden välillä ja yritysten toimintaa jatkettua. Ja se sitä kautta niin kuin luo suurempaa painetta verkko-operaattoreille, että me pystytään varmentamaan ja turvaamaan se infrastruktuurin toiminta. Tässä taas vuodenvaihteen hujakoilla raahattiin muutamaa ankkuria tuolla Suomenlahdella ja se laittaa just operaattorit aikamoiseen pinteeseen siinä, että infrastruktuuri on rakennettu resilientiksi, eli kestetään tämmöisiä fyysisiäkin hyökkäyksiä meidän infraa vastaan ja voidaan sitä kautta varmistaa, että yhteiskunta pyörii. Joo. Se on hyvä esimerkki, että meilläkin liiketoiminta pyörii kyllä lukuisien verkossa olevien palveluiden avulla, että yhteyksien toimivuus on erittäin oleellinen asia. Juuri näin. No, tässä verkoissa on semmoinen mielenkiintoinen, kun olen seurannut Ukrainan sotaa, niin hyvä kun nostit, että se on tämmöinen kriittisen, että mä sanoisin, että se on semmoinen yhteiskunnan superkriittinen, koska sillä on myös tämmöiseen henkisen kriisin kestävyyteen vaikutus, kun nykyihminen on tottunut siihen, että sen pitää olla yhteydessä, niin sen niin kuin tämmöinen taistelutahto tai tämmöinen kriisinsietokyky niin kuin henkisesti romahtaa, jos se ei tiedä, mitä läheiset tekee ja muuta. Ja siinä mielessä tämä verkkojen merkitys on noussut myös tältä kannalta niin ihan uuteen arvoon. Ja se nähdään Ukrainassa, että kun siellä on hyvin pystytty ylläpitämään niitä verkkoja, vaikka niitä koko ajan yritetään särkeä, niin se on mahdollistunut sen, että ne on ollut näin menestyksekkäitä tässä omassa puolustustaistelussaan. Juuri näin. Saadaan se tilannetietoisuus joka puolelle rakennettua sillä, että meidän tietoverkot välittää sitä dataa, olkoon ne sitten pilvessä tai jossain paikallisemmassa datapisteessä, josta sitä dataa jaetaan. Joo, erittäin kiinnostava näkökulma tämäkin. No puhutaan hetki verkkorikollisuuden eri muodoista, niin Aapo, millaisiin verkkorikollisuuden muotoihin sä olet viime aikoina törmännyt ja miltä niiden kehitys näyttää? No niitä on kaikenlaista, mutta se yhteinen piirrehän niissä on se, että ne aina yleensä kuitenkin perustuu siihen tietojen kalasteluun ja siihen, että ihmistä tavalla tai toisella käytetään hyväksi. Et kuitenkin verkkorikolliset, niin 8-9% niistä rikoksista onnistuu sen takia, että ihminen tekee jonkun virheen. Ja silloin se alkaa aina sillä kalastelulla, vaikka meillä on tekoälyä, meillä on vaikka mitä, niin kuitenkin se inhimillinen tekijä niissä on. Ja nämähän on selvästi lisääntynyt, siis kaikenlaiset. Joka päivähän meille tulee huijaisyrityksiä. Enää ne ei tule pelkästään johtajille ja avainhenkilöille, vaan ne tulee ihan niin kuin laidasta laitaan. Että on hyvin monitahosta niin kuin rikollisuutta, semmoista niin kuin tavallaan, jossa kalastellaan niitä isoja kaloja ja sitten on semmoista niin kuin massamaista, mistä pyritään niin kuin ihmisiltä saamaan näillä huijausmenetelmillä sitten rahaa ja näin poispäin. Mutta sitten mihin tässä myös törmää sitten tämä, otan taas Venäjä esimerkiksi. Venäjän konseptissa tietysti he käyttää hyödyksi, siis ei pelkästään näitä valtiollisia toimijoita, vaan näitä rikollisia. Eli sitten niitä rikoksia tehdään niin kuin sellaisiin kohteisiin, jotka hyödyttää sitten näitä valtiollisia intressejä. Tämä on tietysti niin kuin hämärtynyt tämä kenttä, että mikä on rikollisuutta ja mikä on valtiollista kybertoimintaa, ja se tekee tämän, niin kuin mä sanoin, sen aluksen tilannekuvan niin entistä vaikeammaksi. Mutta kyllähän edelleen se niin kuin viime vuodenkin osalta tämä niin kuin ransomware eli eri kiristyshaittaohjelman hyökkäyksien niin kuin monipuolistuminen ja tavallaan koko ajan uusien menetelmien etsiminen, niin kyllähän se on meillä niin kuin päivittäisen analyysin kohteena. Joo. No teidän bisneksenä on tarjota yritysten johdolle ajantasainen tilannekuva tästä kyberturvallisuuden kentästä, niin avaa vielä, miksi juuri johdon ajantasainen tilannekuva on niin tärkeä? No ehkä on jäänyt vähän huomaamatta, että meillähän oli tuo viime vuosi oli tämmöinen kyberturvallisuuden merkkivuosi, että Suomessa nyt sitten vihdoin ja viimein hyväksyttiin tämä kyberturvallisuuslaki. Ja sehän perustuu tähän EU NIS 2-direktiiviin, joka on ollut voimassa jo pitemmän aikaa. Mutta sehän velvoittaa nimenomaan ja vastuu siirtyy nyt sinne hallituksille ja johdolle, ja jokainen hallituksen jäsen vastaa siitä omasta, koska se liittyy siihen niin kuin
heidän rooliin. Ja sitten se, että operatiivisen johdon pitää se hallitus ajan tasalla. Eli tämä ei olekaan enää niin kuin tekninen asia, on se sitäkin tietysti, mutta ennen kaikkea se on tämmöisen niin kuin kokonaisturvallisuuden asia, eli pitää tämä fyysinen ja digitaalinen turvallisuus nähdä kokonaisuutena. Ja sitten se edellyttää tätä vastuullisuutta, eli vastuullisuutta on sitä, että huolehditaan siitä, että nämä asiat on kunnossa. Siellä on 12 tämmöistä perusvaatimusta, mitä sen johdon pitää ottaa huomioon. No mun mielestä kaikki hirvittää hyviä, koska samaan aikaan me nähdään, että uhkakuva koko ajan tulee haasteellisemmaksi, niin totta kai meidän pitää olla parempia ja kyllä ne kannattaa niin kuin ottaa vakavasti. Siellä selvästi näkyy tämä, joka on aikaa varmasti tulee niin kuin DNAlla ja teilläkin, että johdon pitää niin kuin tietää, että keneltä sä ostat kyberturvallisuuspalveluita. Ja sitten taas sen, joka myy kyberturvallisuuspalveluita, se pitää osoittaa, että nämä on luotettavia. Eli me tullaan niin kuin siihen, että tämä on niin kuin luottamusbisnestä. Eli kyllähän tämä on erittäin radikaali muutos ja sitten siinä tietysti vielä kun ottaa siihen sen, että laki sanoo, että johdon pitää pystyä tekemään riskipohjaisen analyysin perusteella päätöksiä. Eli se tarkoittaa sitä, että kyllä kyberriskianalyysit, kyberriskienhallintakeinot, niin ne on nyt sitten joka päivä se malli pitää luoda. Ja siinä se onkin sitten se, että miten se luodaan kustannustehokkaasti, ehkä niin kuin just PK-yrityksissä, jossa ei välttämättä ole kuin yksi tai ei yhtään omaa kyberasiantuntijaa. Heidän pitää löytää sitten, kenen kanssa se rakennetaan ja miten se vastaa sitä heidän tarvetta ja miten se on tehtävissä, että ne kustannukset ei nouse niin kuin liian suureksi. Niin kyllähän tämä on ollut mun mielestä niin kuin viime vuonna tämmöinen, niin kuin voisi sanoa, tämmöinen taikeliipeli, tiikerihyppy kyllä on tehty tässä eteenpäin. No hienoa kuulla. No onko tullut vastaan organisaatioita, jossa tämä johdon kybertilannekuva on mielestäsi erityisen hyvin hallussa? Mitä he tekevät paremmin kuin muut? No kyllä tulee vastaan erittäin hyviä. Meillä on aika hyvä tämä kuitenkin kyberturvakeskus, tämä niin sanottu ISAC-malli, eli liittyy tähän huoltovarmuuteen, että meillä on tämmöisiä sektorikohtaisia keskustelu- ja tietojenvaihtoryhmiä, missä esimerkiksi terveydenhuoltopuolella vaihdetaan sitä tietoa, meillä on vesihuoltopuolella ja energiapuolella, eli nähdään, että miten se tehdään, mutta että kyllä mehän tarjotaan tämmöistä palveluita, että meiltä lähtee joka viikko katsaus, jossa niin kuin nostetaan ne keskeiset asiat esille, eli se on yksi tapa niin kuin niille yrityksille, jotka sitten haluaa niin kuin tässä menestyä. Mä oon niin kuin sanonut, että tässä on oikeastaan niin kuin se että mitä se paras kyberturvallisuus on. Se johdon pitää niin kuin ymmärtää. Että sehän on, se paras kyberturvallisuus on se, että jos ennaltaehkäistään se, ettei mitään satu. Ja tämä on vähän niin kuin vakuutus, että miten paljon sitten pannaan tilannekuvaa, miten hyvin tehdään riskianalyysi, miten tehdään nämä riskienhallintakeinot. Tämä on sitä balansointia, mutta kyllä tässä meillä on erittäin hyviä yrityksiä, jotka panostaa tähän ja kyllä kautta linjan oikeastaan niin johtohenkilöt on ymmärtänyt tämän oman roolinsa ja aika paljon on viime vuoden aikana saatu aikaiseksi. Työ ei ole millään lailla valmis ja se jatkuu, mutta että kyllä me mennään nyt oikeaan suuntaan. No se on tosi hieno kuulla. Mika, miten hyvin arvelet, että terveydenhoitoalalla yleisesti on kyberturvallisuuden tilannekuva hallussa? No mä vastaan tuosta yksityisen terveydenhuollon näkökulmasta ja uskoisin, että siellä kentällä tilanne on aika kaksijakoinen, että alalla on paljon tällaisia isoja ketjuorganisaatioita, joissa uskon, että asiat on mallillaan, plus terveyskin on suht iso toimija, mutta sitten täällä lääkäribisneksissä on paljon myös tällaisia pieniä, pahimmillaan yhden henkilön yrityksiä ja voi vaan kuvitella, kuinka niin kuin suuri tuska heillä on sitten ottaa huomioon kaikki kyberturvaan liittyvät kysymykset omassa toiminnassaan ja suunnitella sitä omaa toimintaa ja tehdä tätä mainittua kyberriskien hallintaa ja näin päin pois. Että riippuu hyvin paljon. Riippuu. Uskon, että isot toimijat on ottanut asian kyllä todella vakavasti. Ja niin kuin aikaisemminkin mainitsin, niin tällaiset käytännön negatiiviset esimerkit alalta, niin kyllä on takuulla herättänyt yritysjohdon huomion. Näin se ja varmasti. Avannut rahahanat kyberturvan kehittämiseen. Kyllä. No ihmisillä ja organisaatiokulttuurilla on erittäin suuri merkitys kyberturvallisuudessa, niin pystyisitkö avaamaan meille, miten te Plus-terveydellä rakennatte sellaista kulttuuria, joka tukee myös tietoturvaa? Joo, no siis kulttuuri on todella monivivahteinen termi, että pitää ymmärtää, että se ei ole pelkästään niin kuin ohjeiden tai seinätaulujen tai arvojen niin kuin printtaamista johonkin
PowerPointia ja julkaisemista kentälle, vaan se on sitten se, miten ihmiset oikeasti siinä arjessa toimii ja miten he käyttäytyy, miten he reagoi. Ja tämähän on niin kuin iso niin kuin haaste, että koulutuksia ja ohjeita voi julkaista vaikka kuinka paljon, mutta muuttaako ne oikeasti ihmisten niin kuin tapaa toimia? Se on iso haaste ja varsinkin me ollaan 40 vuotta vanha yritys, niin se yrityksen DNA on muodostunut tässä 40 vuoden aikana tietynlaiseksi ja sen muuttaminen, niin se on se haaste. Ja ainakin itse olen kokenut, että tällaisella käytännön ihan esimerkeillä, että kun sä tuot niin kuin vaikka jostain haittaohjelmasta tai tietojen kalasteluviestistä ihan käytännön esimerkin ja kerrot, että näin tähän voi haksahtaa ja näin tämän voi tunnistaa, niin se viesti menee paljon paremmin niin kuin perille kuin että pelkästään tietohallinto julkaisee, että älä tee tai tee näin. Eli tällaiset käytännön tarinat, ne uppoo niin kuin henkilökuntaan kaikista parhaiten ja sillä tavalla tavallaan tätä yritystietoturvakulttuuriakin pystyy ehkä parhaiten niin kuin omasta näkemyksestä muuttamaan. Joo, todella hyviä esimerkkejä. Tuleeko teille Kaapra tai Aapo mieleen muita esimerkkejä nimenomaan tähän kulttuurin rakentamiseen liittyen? No, käytännössä just varmaan niiden hyvien oppien kautta ja sen niin kuin hyvien kokemusten vahvistaminen, mitä organisaatiossa näkee. Ja itsekin, kun on useammalla toimialalla työskennellyt, niin kyllä sen eron huomaa eri yrityksissä, että kun on vaikka finanssialalla tai telekom puolella, niin se tietoturvakulttuuri on ihan koko henkilöstölle viety, juurrutettu alusta alkaen ja ymmärretään, mitä erilaisia haittoja voi verkoissa tapahtua tai mitä se tilanne on, kun pankkitili tyhjennetään vaikka. Mutta sitten taas on ollut kaupan alalla esimerkiksi töissä, jossa ei kulttuuri ole mennyt niin pitkälle. Vielä vähän haparoidaan ja mietitään, että minkälaiset ne pienet hygienia-asiat on, mitä pitää kaikille henkilöstölle saada koulutettua ja millä lailla sitten luodaan semmoinen luottamuksen ympäristö, että hei, mä mokasin, mä voin kertoa tästä näin, millä lailla me opitaan näistä virheistä ja saadaan sitä kautta myös sitä kulttuuria vietyä paremmalle tasolle. Toi luottamus on todella oleellinen asia. Mekin ollaan Plus-terveydessä yritetty madaltaa sitä kynnystä, että kaikki mahdolliset niin kuin tietoturvahavainnot, tietosuojahavainnot on kannattavaa ja helppo ilmoittaa eteenpäin ja niistä ei nimenomaan rangaista, vaan enemmänkin palkitaan, että niistä kerrotaan. Ja tämä kulttuuriajattelumallin muuttaminen on se iso juttu, että perinteisesti jollain aloilla on voitu niitä omia toimintavirheitä piilotella, että eihän tätä kukaan huomaa, että eihän tästä nyt toivottavasti mitään vakavampaa satu, mutta se, että kulttuuri kun antaa myötä, että voit rohkeasti kertoa näistä tapahtumista ja sinua ei siitä rangaista, niin se on myös iso asia. Juuri näin. Ja tässä koulutus on niin kuin se avainkysymys, että se koulutus, mekin pidetään paljon koulutusta. Ja se, että se pitää niin kuin räätälöidä sitten, että johdolla pitää olla se oma, että ne ymmärtää se oma roolinsa ja sen ja sitten se pitää mennä alas asti sinne, jokainen työntekijä pitää, että just siinä tulee tämä luottamus ja että se on niin kuin heille palkitsevaa, että ne ymmärtää sen kokonaisuuden ja sitten se, että se niin kuin työminä ja oma minä ei mene sekaisin, eli se on sitä kulttuuria, että ei sitä työkonetta sitten anneta lapsille illalla pelikoneeksi, että se on niin kuin, että sitäkin valitettavasti vielä näkee, että me tehdään tämmöisiä pimeä- ja syväverkon analyysiä, missä me katsotaan sitten, kun läpivalaistaan niin kuin joku yritys, että mikä sen maturiteettitaso, lähtötaso on, kun lähdetään rakentamaan, niin sieltä valitettavasti löytyy niiden yksittäisten ihmisten asioita, jotka sitten niin kun sitä lähdetään katsomaan, niin ne on sitten kovinkin yksinkertaisia, että mistä se johtuu. Toki sieltä näkyy sen, että sitten globaaleissa tietovuodoista meistä kaikista niin kun jää niin paljon tätä digitaalista jalanjälkeä, että sitä on myytävänä siellä. Voi olla, että me on jossain hotellissa oltu ja siellä on tietovuotoja ja muuta, että kyllähän tämä on niin kuin hyvin kompleksinen kokonaisuus. Ja siinä tullaan niin kuin siihen, että siihen kulttuuriin myös kuuluu se, että se johto ja asiantuntijat, sitten kyberasiantuntijat ymmärtää, että koitetaan tehdä asiat mahdollisimman hyvin ja niin kuin minimoida sitä riskiä, että jos tiedetään, että jotain on vuotanut, niin sitten katsotaan, että niillä tiedolla ei ole mitään merkitystä ja sitten, että yhdestä hyökkäysreitistä ei pääse sitten jo koko järjestelmään, että sitten tullaan näihin arkkitehtuuriasioihin. Tämä on kompleksinen kokonaisuus. Ja nyt kun se on johdonvastuulla, niin kuin hyvin sanoit, niin siihen sitten pannaan resurssejakin ja se on ainoa tapa. Eli pitää niin kuin miettiä sitä, että se panostus on todella arvokasta niin, että sitten pärjätään siinä bisneksessä.
Juuri näin. Se kulttuurin rakentaminen, niin sehän lähtee sieltä nimenomaan yritysjohdosta, että heidän pitää omalla toiminnalla ja omalla esimerkillään sitten näyttää muulle organisaatiolle, että kuinka toimitaan. Että ei voi olla sitten tällaisia ratkaisuja, että johdolle rakennetaan jotain poikkeussääntöjä, että heidän ei tarvitse toimia samalla tavalla kuin opetetaan. Just näin. Ja sitten tietysti tämä tiedon luokittelu tulee tässä, että niin kuin teilläkin esimerkiksi, että on se terveystietoa, että mitkä on niin kuin salaista ja mitkä on luottamuksesta ja mitkä on julkista tietoa. Eli se millä välineellä mitäkin käsitellään, niin kyllä mun mielestä sekin nousee tässä nyt, niin kuin, että se pitää, ja se vaatii vähän niin kuin perehtymistä asiaan, että se homma saadaan kohdille. Mutta hyvää teknologiaa on ja se koko ajan kehittyy ja meillä on niin kuin hyviä ratkaisuja, jos vaan viitsitään nähdä vaivaa ja hakea niitä. Kyllä. No kompleksisuudesta puheen ollen, puhutaan vähän sääntelystä sitten vielä, niin Mika, jos jatketaan vielä sulla, niin sä seuraat tietysti tarkasti tietoturvaan liittyvää sääntelyä ja EU-tason regulaatio on viime vuosina laajentunut koskemaan yhä useampia yrityksiä, niin mitkä regulaatiot vaikuttavat nyt plusterveyteen? No tässä on jo puhuttu tästä NIS2 ja sen perusteella Suomeen tulleesta kyberturvallisuuslaista. Sehän oli nyt viimeisin tällainen iso herätys ja sitä ennen tietysti, kun toimitaan terveydenhuoltosektorilla ja käsitellään henkilötietoja, niin GDPR on ollut tällainen iso ohjaava niin kuin regulaatio meidänkin alalla. Ja toki tietysti sitten kansallisia lakeja, asiakastietolaki edellyttää, että terveystietoja käsitellään tietyllä tavalla. Sieltä tulee sitten viranomaisohjeistuksia THL:n puolelta, että miten tietoturvaa pitää niin kuin terveydenhuoltosektorilla hoitaa. Ja tulee sitten ihan tältä julkiselta puolelta kilpailutuksista, sieltä valuu tietoturvavaatimuksia, tulee kysymyspattereita, joihin pitää pystyä vastaamaan ja yritysten toimintaa sitä kautta pisteytetään ja pystytään ehkä sitten osallistumaan johonkin julkiseen tarjouskilpailuun toimittajana. Ja nämä on ehkä ne oleellisimmat regulaatiot, mitkä meidän toimialaa koskettaa. Joo, ja avaisitko vielä hyvin napakasti, jos kuulija ei tiedä, niin mitä tarkoittaa tämä NIS2 ja vielä tämä kyberturvallisuuslaki? No NIS2 on tämä EU-tasoinen direktiivi tietoturvasta ja kyberturvallisuuslaki on sitten sen direktiivin pohjalta Suomeen lokalisoitu laki, joka nyt sitten, niin kuin Aapo kertoi tässä aikaisemmin, niin tuo hyvin selkeästi niin kuin vastuun yritysjohdolle tämän tietoturvan johtamisesta ja tilannekuvan muodostamisesta ja oikeanlaisesta resurssoinnista ja oikeastaan oleellinen asia on se riskien hallinta. Ei ole mitään niin kuin valmista oppikirjamaista toteutusta siitä, että kuinka yritys toteuttaa tietoturvan niin, että se on riittävän hyvää, vaan yrityksen pitää niin kuin sen oman riskienhallinnan kautta rakentaa sitä tietoturvaa. Ja kun rahat on kuitenkin rajalliset, että pohjattomasti ei voida rahaa käyttää sen tietoturvan kehittämiseen, niin sieltä riskienhallinnan kautta löydetään ne kohteet, joissa se käytetty eurosumma menee kaikista parhaiten niin kuin tietoturvan hyväksi. Siinä vielä tämä ilmoitusvelvoite, mikä on aika kova, 24 tunnissa pitää mennä ensimmäinen ilmoitus, kun jotain on tapahtunut. Eli kun sanoit tämä, että ei näitä enää salata, ja kyllä se mun mielestä myös nostaa sitten, että johdolla pitää olla tuollainen kriisijohtamisvalmius. Niin kuin me nähdään, niin nämä ongelmat alkaa yleensä juhannuksen aattona tai perjantaina kello 17. Eli sitten siinä on 24 tuntia, niin se niin kuin se turvallisuuskulttuuri siellä yrityksessä, että siellä on joku, joka sitten pystyy sen käynnistämään. Se pitää olla harjoiteltu, kouluteltu, kaikki. Että kyllä se, niin kuin mä sanoin, niin kyllä se oli tämmöinen wake up call meille kaikille yrityksille. Joo, ja siellä niin selkeästi tosiaan yritysjohto vastuutetaan, tai kerrotaan, että he on vastuussa sitten, ja on määritelty myös sitten nämä mahdolliset sanktiot, että jos sekin, joo. Joo. No Kaapro, sinullekaan tämä muuttuva sääntelykenttä ei ole millään tavalla vieras, niin mikä on EU-regulaation rooli ja mistä tulevista sääntelyistä nyt yritysjohdon tulisi olla tietoinen? No ehkä niin kuin katsoisin kuitenkin niitä tällä hetkellä voimassa olevia, eli just niin kuin NIS2, DORAT, Cyber Resilience Act, joka sitten taas laitevalmistajille antaa velvollisuudet siitä, että ne kaikki laitteet jääkaapeista älytelkkareihinkin pidetään ajan tasalla ja päivitetään niiden tietoturvaa tulevaisuudessa. Et sinällään EU on tehnyt mun mielestä ihan valtavan hienoa työtä tässä näin, että ylipäätään regulaation kautta ollaan pakotettu yrityksiä pitämään tietoturvastaan huolta, mutta se on toisaalta myös niin kuin luonut EUlle kilpailuetua aika paljon, että meidän markkinaan tuodaan turvallisia laitteita, järkeviä tietoturvaratkaisuja ja pakotetaan sitten myös EUn ulkopuolisia toimijoitakin toimimaan tiettyjen sääntöjen mukaisesti. Ja sieltä jos nostetaan vaikka
paljon keskusteluissa olleet AI-actit, eli miten tekoälyä käytetään EU:ssa, niin se on antanut erittäin hyviä ohjenuoria, millä lailla yritysjohtokin pystyy taas uuden tyyppisiä teknologioita ottaa käyttöön. Ei tarvitse ihan puhtaalta pöydältä lähteä miettimään, että millä lailla tekoäly tulisi muuttamaan maailmaa tai miten esimerkiksi tietoturvaa lähdetään toteuttamaan organisaatiossa, kun sulla on olemassa perusopus, josta luetaan ne 10 tai 12 sääntöä riippuen aina vähän mistä regulaatiosta on kyse. Ja toteutetaan sitten omalla johtoryhmällään näitä toimenpiteitä. Et se on sinällään luo todella paljon kilpailuetua EUlle. Kyllä, joo. No, tämä tekoäly on, maailmalla puhutaan paljon tämä responsible AI, eli tämä luotettava ja kun me kaikki on vähän urahdettu tekoälyyn ja sitä ehkä käytetään vähän niin kuin liikaakin ja jos ei tiedetä, niin aina kysytään sitten tekoälyltä. Niin kyllähän se varsinkin yritysjohdon nyt pitäisi niin kuin sitten miettiä, että miten siinä omassa bisneksessä ja missä sitä tekoälyä saa käyttää ja miten sitä saa käyttää. Siinä tämä regulaatio on hyvän pohjan. Ja sittenhän meille tuli tämä SER-asetus kanssa, mikä on siis tämä resilienssi lainsäädäntö, joka nyt Suomi, joka itse asiassa määrittelee, että mikä yhteiskunnassa on kriittistä. Että ensimmäisen kerran suomalaisessa yhteiskunnassakin on selvästi määritetty, mikä on meidän kriittinen infra ja näin poispäin. Näin. Eli kyllä se taas sitten vastuuttaa niitä ja yrityksiä ja taas kerran se tulee sen johdon pöydälle sekin homma. Että aika monisäikeinen tämä regulaatioviidakko, niin kuin jossain on sanottu, että viime vuonna tuli tämmöinen regulaatio tsunami pöydälle, että siltä se vähän näyttää. Kyllä. Sehän se tässä näin on, että siellä on tullut todella iso paketti erilaisia toimenpiteitä ja sinällään se on ollut positiivinen havainto, että miten yritykset sekä suuret että pienet yritykset on ottaneet tämän tsunamin vastaan ja siinä niin kuin lähteneet kehittämään omaa toimintaansa. Joo. No vedetään nyt tämä nykytilan keskustelu yhteen ja jos mä täältä 3 oppia nostaisin, niin verkot koko liiketoiminnan perustana ja koko yhteiskunnan resilienssin perustana. Siitä on tullut hyviä esimerkkejä. Kyberuhkien tämmöinen monimuotoistuminen ja kompleksisuus ja miten ne kytkeytymät näihin laajempiin geopoliittisiinkin ilmiöihin, niin on ehdottomasti noussut. Ja kyllä 3. oppina sitten tämä EU-sääntely. Tämä on selvästi isossa roolissa. Tässä välissä on hypestä hyötyihin osion vuoro. Ja hommahan toimii niin, että minä esittelen yhden teknologiatrendin ja DNAn asiantuntija sitoo trendin johonkin todelliseen palveluun tai tuotteeseen, joka helpottaa yritysten arkea. Aloitetaan. Teknologiatrendit 2026 raportissa ennustetaan, että pimeä verkko on tulevaisuudessa yrityksille yhä suurempi uhka. Siellä vaihdetaan tietoja, käydään kauppaa, mainostetaan toimeksiantoja, haetaan työntekijöitä rikollisin aikein. Yritysten näkökulmasta asetelma muuttuu olennaisesti. Pelkkä reagointi ei enää riitä, vaan on pystyttävä ennakoimaan. Ja nämä signaalit on tärkeää havaita ajoissa ja uhat eliminoitava nopeasti. Kaapro, estraadi on nyt sinun. Kerro meille lempilapsestasi, joka ratkaisee tätä ongelmaa. DNA-sokki on mun lempilapsi. Se on oikeastaan se tietoturvallisuuden hermokeskus, joka auttaa yrityksiä ennakoimaan, torjumaan ja myös suunnittelemaan tulevaisuutta. Jos lähtee siitä liikenteeseen, että tällä hetkellä me joudutaan tekemään todella paljon uhkatiedustelua, DNA-sokki tekee sitä todella laajamittaisesti yhdistäen Telenorin ja Googlen koko uhkatiedusteludatan niin pimeän webin puolelta kuin tältä normaalin webin puolelta ja verkon toiminnasta, kertoen minkälaisia uhkakuvia maailman liikkuu. Se pystyy myös ennakoimaan ja reagoimaan siihen, minkälaisia hyökkäyksiä yrityksiin tulee ja käytännössä tekoälypohjaisesti jopa torjumaan näitä erilaisia uhkatilanteita, mitä yrityksiin tulee. Ja 3. asiana, mitä DNA-sokki tekee, on luoda sitä tiekarttaa yrityksille, ehdotuksia, minkälaisia toimenpiteitä heidän pitäisi tehdä oman tietoturvan parantamiseksi perustuen niihin uhkatilanteisiin, mitä ollaan nähty kohdistuvan organisaatioihin. Seuraavaksi siirrymme maalaamaan näitä tulevaisuuden linjoja. Ja tekoäly monimutkaistaa uhkakenttää, mutta onneksi se tarjoaa myös työkaluja puolustukseen. Niin Aapo, miten tämä mainittu tekoäly muuttaa kyberhyökkäyksiä ja toisaalta sitten kyberpuolustusta? No
Aika paljonkin, että me ei ihan kaikkea tiedetä vielä, mitä se mahdollistaa ja missä sitä kannattaa käyttää. Mutta kyllä se ensimmäinen on se, että kaikki tapahtuu nyt paljon nopeammin kuin aikaisemmin. Eli tekoäly mahdollistaa tämän uhka niin kuin tiedustelun, niin kuin rikolliset ja valtioiset toimijat tekee aktiivista tiedustelua, niin se tieto on nopeammin käytettävissä, se on nopeammin analysoitavissa ja sieltä löytyy helpommin ne haavoittuvuudet. Eli se on niin kuin meidän otetaan huomioon, että meidän pitää, niin kuin tämä vaste pitää olla paljon nopeampi ja tehokkaampi. No sitten siinä tietysti tekoäly myös antaa niin kuin meille mahdollisuuksia, eli kun skannataan ja arvioidaan sitä omaa kyvykkyyttä, niin kuin me hienosti sanotaan maturiteetti tai tasoa, niin tietysti tekoäly tarjoaa siinä tässä analyysissä parempia mahdollisuuksia. Sitten tekoäly antaa meille tämän tilannekuvan ylläpitämisessä, eli tekoälyn kapasiteetti on joissain asioissa parempi kuin meillä ihmisillä, eli sieltä löytyy sellaisia asioita, jotka ehkä meiltä jää huomaamatta, että puhutaan näistä tilannekuvan hiljaisista signaaleista, niin tekoälyn avulla pystytään niitä niin kuin nostamaan esille. Ja kyllä tekoälyllä on sitten tietysti merkitystä tämmöisessä ennakoinnissa, eli kyllähän meidän pitäisi niin kuin nähdä ja pystyä analysoimaan sitä, että mihin tämä kybermaailma on menossa. Eli me, niin kuin, tämä vanha sanonta, että kenraalit aina varautuu menneeseen sotaan, niin me ei voida varautua siihen, missä me ollaan nyt, vaan meidän pitäisi pystyä varautumaan siihen, missä me ollaan vuoden 2 päästä. En sano, että 10 vuoden päästä se on niin kuin toivotun tehtävä, muutos on niin nopeata. Ja siihen me saadaan tietysti sitä kautta kyllä tämmöistä ennakointi lisää. Mutta kyllähän siinä sitten temppeliharjaan nousee tämä ihmisten osaamisen. Et kuitenkin me tarvitaan se ihminen, joka sitten sen kaiken hyödyn, eli se on, tekoäly on ihmisen apuväline, ja me tarvitaan fiksuja, hyvin koulutettuja ihmisiä, jotka osaa sen hyödyn niin kuin ikään kuin kristallisoida sitten niiksi elementeiksi, mitä me tarvitsemme sitten tässä johtamisessa. Eli kyllä mä olen siinä mielessä optimistinen ja tietysti tullaan taas lempiaiheeseen tähän koulutukseen, että kyllä se on niin kuin Suomi on koulutuksen suurvalta ja meidän pitää uskoa, että meidän mahdollisuudet niin kuin jatkossa ne liittyy siihen, että miten hyvin me pystytään näitä uusia mahdollisuuksia hyödyttämään ja kouluttamaan ne tulevat sukupolvet, ja se näyttää niin kuin mun mielestä hyvältä. Meilläkin on paljon nuoria työntekijöitä ja nehän omaksuu nämä asiat paljon nopeammin kuin minä. No Mika, läpi jakson ollaan puhuttu tilannekuvan tärkeydestä ja teillä on Plus-terveydessä käytössä DNA-SOC-valvontakeskus. Niin millaisia kokemuksia te olette saanut palvelusta tähän mennessä ja avaisitko sitä vähän kuulijoille? Joo, meillä on siis ollut SOC tuosta alkusyksystä alkaen pilottikäytössä ja ollaan todellakin saatu hyviä nimenomaan reaaliaikaisia havaintoja sieltä ja on huomattu, että vaikka ihmisiä koulutetaan toimimaan tietyllä tavalla, niin kyllä siellä edelleenkin ihmiset tekee niitä virheitä siellä omassa työskentelyssään, että ohjeiden vastaisesti toimitaan ja erittäin hyvää niin kuin työkalu sitten myös yritysjohdolle päin, että voidaan esittää heille, että tarvitaan entistä enemmän juuri tätä mainittua kouluttamista ja henkilökunnan tiedottamista ja toimintaohjeita ja tämän yrityskulttuurin muuttamista. Että todella paljon hyvää on saatu sieltä SOC-palvelusta irti. No hyvä kuulla. Kaapra, me ollaan tänään puhuttu paljon uhista, mutta todellisuudessahan kyberturvallisuus tarjoaa uhkien lisäksi myös mahdollisuuksia yrityksille. Niin avaisitko vähän, mitä näet? No jos lähtee sieltä, että se kyberturva mahdollistaa oikeastaan parempaa riskienottoakin. Eli niin pitkään kuin me ollaan johdon kanssa käyty läpi keskustelua, että mitä riskejä ylipäätään kyberturvassa nähdään, ollaan tehty oikean suhteiset toimenpiteet niiden riskien minimointiin tai hyväksytään tietylle tasolle riskit, niin se auttaa myös sitä johtoa laittamaan resurssit oikeanoppisesti tai muuhun kehitykseen. Ja hyvin tehtyä tietoturvaa, niin se on myös itse asiassa asiakaskokemuksellisestikin paljon parempia asioita. Eli jos ottaa vaikka esimerkiksi pankkien turvallisuuden, kyllähän se luottamus siihen pankkiin muodostuu siinä, kun mennään vahvasti tunnistettuna sun tilille katsomaan, minkälaisia tapahtumia siellä on. Tai käytetään jotain muuta luottamuksellista palvelua, vaikka Plus-terveyden palveluita hyvällä, vahvalla tunnistautumisella, joka on oikeastaan kyberturvallisuuden yksi ydinpalvelukin, että saadaan se luottamus rakennettua. Ja tämän tyyppiset palvelukokonaisuudet antaa sille yritykselle sitä tiettyä kilpailuetua, että saadaan se
luottamus siihen asiakkaaseen rakennettua, pystytään fokusoimaan niitä resursseja, mitä yrityksellä on oikeisiin asioihin. Onko se liiketoiminnan kehittämistä, onko se sen riskikuvan pienentämistä, riskien hallintaa tai jotain ihan muuta, niin tätä kautta sitä kyberturvaa kehitetään. Joo. No mikä on operaattorin rooli tässä monipuolistuvien kyberuhkien vaikka viidakossa, jos käytetään tämmöistä ilmastoa? Ja miten te pysytte jatkuvasti kartalla? Me toimitaan aika lailla mahdollistajana. Et jos lähdetään nyt ensin siitä, että mehän varmistetaan, että ne verkot on turvallisia ja sitä kautta annetaan yrityksille mahdollisuus rakentaa heidän omat palvelut sen turvallisen infrastruktuurin päälle. No sitten toisena asiana esimerkiksi DNA-sokkipalvelun kautta me tuotetaan sitä kyberturvallisuuden tilannekuvaa yritysjohdollekin, että minkälaisia uhkia tällä hetkellä maailmassa on, minkälaisia toimenpiteitä yritysten pitäisi tehdä omassa organisaatiossaan niiden mitikoimiseksi. Ja me tuodaan myös niitä puolustuskeinoja, että jos havaitaan siellä yrityksen verkoissa jotain poikkeavaa, niin me pystytään reagoimaan ja auttamaan sit yrityksiä keskittymään siihen muuhun oleelliseen, heidän liiketoiminnallisesti tärkeään, eli toimitaan luotettavana kumppania. Toi on oleellinen osa, että meilläkin pieni hallinto-organisaatio, niin me ei millään tavalla pystytä reagoimaan 24/7 näihin mahdollisiin tietoturvauhkiin, niin tämän SOC-palvelun kautta me on saatu se palvelu ulkoistettua DNAlla ja pystytään sitä kautta niin kuin luotettavasti toimimaan ja luottamaan siihen, että näihin tietoturvauhkiin myös reagoidaan 24/7. Joo. No jos vedetään yhteen tätä tulevaisuuden näkymää ja suuntaa, niin ehkä 3 asiaa, mitä nousee, niin on tietysti tekoäly ja miten se muuttaa näitä kyberuhkia nopeasti. Sen lisäksi se, mitä ollaan paljon puhuttu, että kyberturvallisuus on kuitenkin jokaisen työntekijän asia, vaikka kartalla pysyminen on johdon vastuulla. Ja sitten kumppanien rooli korostuu tulevaisuudessa entisestään, sillä harvalla organisaatiolla on mahdollisuutta pysyä itse jatkuvasti tämän kehityksen kärjessä. No jaksomme taittuu nyt kohti päätepistettään, mutta ennen sitä ja viimeistä kysymyskierrosta, niin kerron teille vielä yhdestä DNA-teknologiatrendistä tämmöisen pienen tietoiskun verran. Ja tämän jälkeen kysyn teiltä, miten te näette tämän trendin, niin valmistautukaa siihen. Koneelliset identiteetit ovat kyberturvan seuraava taistelukenttä. Organisaatiot ovat suojanneet ihmiskäyttäjiä monivaiheisella tunnistautumisella ja zero trust-malleilla, mutta koneidentiteetit ovat jääneet taka-alalle. IoT-laitteet, robotit ja automatisoidut järjestelmät muodostavat monissa ympäristöissä jo moninkertaisen käyttäjäjoukon ihmisiin verrattuna. Gartnerin mukaan juuri koneidentiteettien hallinta nousee seuraavaksi kriittiseksi kysymykseksi. Ilman selkeitä pelisääntöjä, näkyvyyttä ja elinkaaren hallintaa riskit tietomurroille ja tuotantohäiriöille kasvavat nopeasti. Ja tämä on nyt yksi hyvin konkreettinen ja jopa ehkä kylmäävä esimerkki tulevaisuuden kyberuhista, niin mitä te ajattelette? Kuinka kriittisenä te näette tämän trendin? No, tämä on mielenkiintoinen kenttä ja tietysti osa tätä teknologian kehitystä. Ja koneidentiteettihän ei sinällään, nehän voi olla hyviäkin, mutta sitten jos siihen näitä identiteettivarkauksia tapahtuu jatkuvasti, niin se menee sekaisin, että mikä on niin kuin todellinen ihminen ja mikä on koneidentiteetti. Ja sitten käytetään, kun pystytään kloonaamaan se ihmisen identiteetti jollekin koneidentiteetille, niin sitten siitä syntyy niin kuin työkalu rikollisten käsiin. Ja se on niin kuin kylmä ja sitä meidän pitää niin kuin miettiä ja siihen pitää olla ratkaisuja. Ja toisaalta taas tullaan niin kuin siihen, että sen ihmisen pitää niin kuin pystyä itse suojaamaan sen että se pitää se oma identiteetti ja siihen liittyvä kokonaisuus pitää hallinnassa. Ja siihen tietysti sitten tekoäly hyvin kyllä tunnistaa, että mikä on koneidentiteetti ja mikä on todellinen identiteetti. Eli kyllähän tämä koko ajan myös tämä niiden tunnistaminen paranee, mutta että kyllä tämä on yksi näitä niin sanottuja mustia joutsenia, mikä tuossa kelluu tässä globaalissa kyberturvallisuuden kentässä. Mitä ajatuksia Mikalla? Samanlaisia ajatuksia, että jos tavallaan näitä IoT-laitteita tuodaan niin kuin yrityksen verkkoon, niin kyllä siinä vaiheessa pitää olla sitten mietitty etukäteen jo myös sitten ne suojauskeinot tai tekniset ratkaisut, millä pystytään tarvittaessa sitten erottamaan ne IoT-laitteet niin kuin täysin omaan ympäristöönsä. Tai sitten ihan voidaan niin kuin jatkuvuuden näkökulmasta miettiä, että jos ei ole rahaa panostaa tällaiseen, niin sitten onko pakko tuoda niitä IoT-laitteita, että
uskoisin, että meidänkin alalla niin pystytään potilaita hyvin hoitamaan ilman tällaisia IoT-laitteita ainakin toistaiseksi vielä. Joo. Mutta se, että pitää olla etukäteen pohdittu nämä asiat, tiedostettu, että mihin nämä päätökset sitten vaikuttaa, että jos tällaisia tuotteita, laitteita tuodaan yritysverkkoon mukaan. Joo. Mitä haluat lisätä, Gaapro? No ehkä sen mielenkiintoisen näkökulman tähän näin, eli nyt tekoälyn myötä tekoälyagentit on alkanut yleistymään ihan merkittävässä määrin. Ja just kun tietoturva-ammattilaiset on vihdoin saaneet tämän identiteetin hallinnan kuntoon, niin käyttäjät oikeastaan alkoi luovuttamaan omia identiteettejä näille agenteille. Ja käytännössä käyttäjät on onnistunut nyt sen hienon tietoturvapilvilinnan purkamaan tässä näin hyvin nopeassa aikataulussa, kun perinteiset identiteetinhallinnan menetelmät murtuivat ja sitä identiteettiä ei ihan samalla lailla enää hallitakaan. Ja tämä vaatii nyt taas ammattilaisilta uuden tiikerin hypyn tähän näin, että me mietitään uudella tavalla, miten ne tekoälyagenttien tai IoT-laitteiden tai muiden koneellisten identiteettien hallinta tullaan ratkaisemaan tulevaisuudessa ja erotetaan siitä ihmisidentiteetistä järkevällä tavalla, että me pystytään nämä kaksi maailmaa jollain lailla tuomaan yhteen, mutta hallitsemaan sitä tehokkaasti ja monipuolisesti sitten taas, että me saadaan se koneellinen maailma kasvamaan nopeammin. Erittäin kiinnostavia aikoja edessä. Otetaan lopuksi vielä viimeinen salamakierros niin sanotusti, johon toivon teiltä hyvin lyhyitä vastauksia omiin kysymyksiinne. Aloitetaan, Aapo, sinusta. Mikä on useimmiten yrityksen tietoturvan heikoin lenkki? Nykyään se ihminen valitettavasti on. Mika, minkä konkreettisen vinkin antaisit yritykselle, jolla ei ole omaa laajaa IT-tiimiä? Oikeanlaisen kumppanin tai oikeanlaisten kumppaneiden valinta. Gaapro, jos yritysjohtajan pitäisi muistaa tästä keskustelusta vain yksi asia, mikä se olisi? Lähtee liikenteeseen riskien hallinnasta ja kyberriskien kartoittamisesta. Lämmin kiitos teille kaikille tästä herättelevästä, mutta kuitenkin ratkaisukeskeisestä keskustelusta. Tämä oli Johtoajatuksia podcast, joka tarjoilee rohkeaa puhetta liiketoiminnan ja teknologian risteyskohdasta. Kuullaan taas. DNA-yrityksille, jotta voit uskaltaa.